Taalerilta vuosi käyntiin operatiivisesti aika omaan silmään ainakin oli hyvinkin odotusten mukainen raportti. Miten sä näet, että teidän vuosi lähti liikkeelle? No tämä oli tämmöistä business as usual toimintaa, eli ehkä ulospäin ei niin paljon kerrottavaa, mutta todella paljon jalkatyötä näissä yksittäisissä liiketoiminnoissa. Ja tosin tietysti fokus siinä SolarWind 3 fundraisingissa, eli se on kuitenkin meille iso merkittävä rahasto. Jos tartutaan heti tuohon kiinni, toi on totta kai niin kuin koko tämän niin kuin sijoittajan näkökulmasta yksittäinen tärkein asia, miten tuo SolarWind 3 myynti onnistuu. Tämä on niin kuin aikaisemminkin puhuttu varmaan aika kaksijakoinen tilanne, että samaan aikaan vaihtoehtoisten markkina on vaikea, pääomamarkkinalla uusi myynti on vaikeaa, mutta jos joku tasku siellä on edelleen hyvinkin kiinnostava, niin se on uusiutuva energia käytännössä. Niin mä tiedän, että teillä on first close aika lähellä, sä et varmaan mitään hirveän konkreettista halua sanoa, mutta voit se vähän niin kuin antaa indikaatio, että miten se myynti on sujunut suhteessa teidän ennakko-odotuksiin? Joo, no ehkä se on just näin, että siihen first closeen niin normaalisti sulle tulee ne, jotka on jo sijoittajina mukana. Että kun ne tuntee sut, niin he niin kuin ymmärtää tuotteen ja tuntee tiimin. Ja sitten ehkä niin kuin niissä seuraavissa closeissa niin sulle tulee mukaan niin sanotut uudet sijoittajat, jotka haluaa nähdä, että okei, että miten nämä vanhat ajattelee ja onko tämä edelleenkin semmoinen tuote, missä he haluaa olla mukana. Niin sä saat tavallaan sen laatuleiman siinä first closeissa näiltä vanhoilta. Eli siltä osin tämä menee käsikirjoituksen mukaan nytten. Eli ne on ne, jotka tulee mukaan, jos on tullakseen, ja sitten seuraavassa vaiheessa. Voi toki tulla joku uusi tässäkin vaiheessa, koska ne on ehkä seurannut meitä. Me tavattiin jo edellisen rahaston varainkerun vaiheessa, mutta se on se tyypillinen käsikirjoitus tässä. Ja mitä tulee tuohon markkinaan, niin joo, sä oot ihan oikeassa, että aika erilainen fundraising-markkina tällä hetkellä kuoli ehkä vuosi pari sitten, mutta jos nyt johonkin omaisuusluokkaan ihmiset näyttäisi sijoittavan, niin se on edelleen tähän uusiutuvaan. Ja tietysti tämä niin kuin vaikuttavuus on erittäin suuri tässä meidän rahastossa, ja se johtuu siitä niistä maantieteellisistä paikoista, missä me ollaan. Että sehän on selvää, että Itä-Euroopassa, kun sä pistät tuulimyllyn pystyyn, niin se on niin kuin moninkertainen se CO2-vähenemä suhteessa esimerkiksi Pohjoismaihin. Että sekin on niin kuin osa sitä, että pitää ehkä katsoa vähän sinne syvemmälle, eikä vaan sitä otsikkotason tekstiä. Sitten biossa, te ainakin raportin, muuten yllätyksettömässä raportissa, niin ainakin itselle se suuri ylläri on se, että biossa suunnittelette uuden rahaston lanseerausta, eli tämmöinen niin kuin vielä aikaisemman vaiheen, kutsutaan nyt vaikka startup-rahastoksi sitten sinne, niin miten tähän on päädytty, tähän tilanteeseen, ja sitten toisaalta niin voitko vähän antaa indikaatio, että minkälainen tämä rahasto voisi olla, jos te sen lopulta päätätte sitten lanseerata? Joo, no siis lähtökohtahan on se, että kun meillä on biotiimi ja he tietysti tapaa yrityksiä tässä ekosysteemissä, niin ne on törmänneet todella paljon tämmöisiin kiinnostaviin yhtiöihin, mihin meillä ei ole instrumentteja, millä sijoittaa siihen. Eli meillä on kuitenkin kasvurahasto, se ei voi mennä aikaisen vaiheen yrityksiin. Ja sitten toisaalta meillä on semmoinen ajatus, että tässä voi olla, että syntyy tämmöinen ekosysteemi, jossa jos me halutaan olla ikään kuin peluri siinä, niin kyllä meidän kannattaa myös miettiä sitä, että sijoitetaanko vähän aikaisemmassa vaiheessa näihin. Ja se, että tuleeko se rahasto, niin se riippuu tietysti siitä, että saadaan siihen niin kuin, kiinnostusta sijoittajien keskuudessa. Mutta enemmänkin se ajattelu lähtee siitä niin kuin, niitä kohtaamisista, mitä meillä on ollut, ja niitä on paljon. Ja sitten ehkä siitä tuskasta, että ei hitsi, tähänhän pitäisi sijoittaa, mutta ei meillä ole mitään instrumenttia, millä mennä mukaan. Tuohon bioon liittyen ainakin itse omissa papereissani se on ollut alusta asti niin kuin tosi kiinnostava lähtö, ja teillähän on mennyt sekarahastoon, te olette saaneet sitä tosi hyvin myytyä, mutta se kysymys on ollut niin kuin tässä bisneksessä aina se tosi pitkä ylösajovaihe, kun jos sä teet sen, niin miten te olette energiassa vaikka tehnyt, niin sehän kestää todella kauan, että se saa sinne skaalautumisvaiheeseen. Tässä biossa teillä on kuitenkin, nyt te teette jo ehkä toista rahastoa, teillä on tämmöisiä näitä, kutsutaan nyt vaikka kanssasijoitushankkeiksi tai tasesijoitushankkeista, olette tämmöisiä. Onko teillä tässä enemmän työkaluja käytössä, millä sitä ylösajoa pystyisi nopeuttamaan, vai onko se hyvä ajatus edelleen se energian polku semmoinen, mikä on varmaan aika perinteinen tällä vaihtoehtoisella toimialalla? Joo, no mä luulen, varmaan energiassa meillä on tietysti niin paljon pidempi träkki, ja se on niin kuin skaalautuvampaa bisnestä. Vaikka mehän ei tehdä offshore windia, me tehdään vaan onshore, ja sitten me tehdään aurinkopaneelipuisto. Mehän lisättiin toki siihen nyt tämä batteri, eli varastointi, energian varastointi, mutta siinä on niin kuin puhutaan
teollisen mittakaavan hankkeesta, eli se skaalautuu niin kuin rahallisesti eri tavalla. Sitten jos mietitään bioa, niin ehkä siinä se skaalautuu sitten niin kuin laajemmin, eli siellä on enemmän sitä peltoa, mitä kyntää, mutta se ei ole samalla tavalla, että sä et voi niin kuin olettaa, että sä jatkuvasti vaan teet koko luokassa isompia, koska se on rajallinen kuitenkin se määrä sijoituksia tai ehkä mahdollisuuksia, mitä sieltä löytyy. Se, miten sä voit skaalata, senhän on kansainvälistys sitten. Mutta se ei nyt ole meillä tuossa heti nurkan takana, mutta sille, että sä niin kuin haet biopohjaisia ratkaisuja eri markkinoissa. Meillä on Suomessa tämä on hyvin pitkälti niin kuin tämän metsäklusterin niin kuin ympärillä ollut. Taas muissa maissa siinä on ehkä enemmän kemiaa ja tätä. Mutta tuohon tosiaan ehkä yhteenvetona, niin että tuolla biossa on enemmän työkaluja, siellä pitää ollakin, koska siellä ei voi olettaa, että skaalataan seuraava parin rahaston päästä, ollaan 700 miljoonan kokoluokas fundeissa, kun siellä ei vaan yksinkertaisesti Mun mielestä se ei ole järkevää, vaan nimenomaan näin, sä kuvasit on hyvin, että käytetään eri työkalupakkia siinä ja evaluoidaan sitten ne tilanteet aika tarkkaan, kun ne tulee eteen. Tietysti tämähän on kuitenkin loppupeleissä niin, että meidän pitää olla niin kuin ne oikeat ihmiset, jotka tekee sitä. Et se on toisaalta myöskin rajallinen resurssi. Sitten tämän kolmas tuki alkoi tuolla pääomarahastojen puolelle kiinteistöt. Teillä on ollut tosi hankalaa läpi tämän strategiakauden siellä tämän uusmyynnin osalta. Nyt te ilmoititte, että teillä on työn alla muutamia uusia niin kuin tämmöisiä tuoteaihioita, mutta samaan aikaan tämä kiinteistömarkkinan tilannehän on ihan älyttömän vaikea managerin kannalta. Käytännössä kaikilla teidän verrokeilla uusmyynti on seis, osalla, jos avoimia rahastoja, niin se virtaan toiseen suuntaan, niin mikä saa teidät uskomaan, että tässä markkinassa te pystytte myymään, jos te tuotte jonkun uuden tuotteen ulos? No ehkä myöskin tämä, että kyllä liike ratkaisee, että kyllä joka markkinatilanteessa on mahdollisuuksia, mutta ei se tule helppoa, siitä ei ole kysymys. Mutta se ei myöskään, eihän se voi olla semmoista staattista, että nyt vaan että katsellaan ja ihmetellään, että miten tässä käy, vaan kyllä nyt jokainen markkinatilanne luo sit uusia mahdollisuuksia ja mikä se sitten tarkalleen on, niin niitä voi olla tavallaan useampia, mikä materialisoituu siihen nähtäväksi, mutta ei se tule helppoa olemaan. Sitten katsotaan vähän isoa kuvaa. Teillä on tämä strategiakausi hiljalleen, no tämä loppuu tämän vuoden loppuun tämä strategiakausi. Ja jos mietitään silloin, kun tämän strategian teitte aikanaan, niin me oltiin keskellä tämmöistä vaihtoehtoisten niin kuin kultajuhlaa, voittokulkua. Tämä on viimeinen vuosikymmen ollut vaihtoehtoisten vuosikymmen. Siinä ei ole kahta sanaa, kiitos. Nolla korkoja ja muiden tekijöiden. Nyt tilannehan on muuttunut. Meillä on korot tullut kuitenkin takaisin ja vaihtoehtoisesti ainakin väliaikaisesti on nähty nyt niin kuin kasvun hidastumista, jopa pysähtymistä. Niin, ehkä niin kuin kaksosainen kysymys, miten sä näet miten sä näet tämän niin kuin vaihtoehtoisen markkinan ison kuvan? Ja sitten toisaalta, niin vaikuttaako tämä viimeisen vuoden aikana nähty markkinan murros teidän strategiatyöhön, mitä te varmasti hiljalleen käynnistelette kuitenkin? Ja pitkässä juoksussa se ei niin kuin, mä luulen, että se ei muutu miksikään. Eli kyllä vaihtoehtoiset on tullut semmoiseksi pääomaluokaksi, johon varmasti löytyy kiinnostusta. Nyt se on vaan niin kuin formalisoitu tämmöiseksi omaksi omaisuusluokassa. Että onhan perheyrittäjät aina sijoittanut johonkin, sitä ei vaan kutsuttu private equityksi tai muuhun. Että se on vaan nyt niin kuin tavallaan, tai niin kuin helpompi, kun löydetään semmoinen uniformi nimi jollekin, mutta ihan varmasti on tullut jäädäkseen ja se johtuu osittain myös siitä, että siis ihan tästä hajautushyödystä ja sitten nämä on kuitenkin, siinä on tämä niin kuin elinkaariajattelu siinä, että totta kai välillä tulee hetkiä, jolloin palautukset kestää vähän pidempään ja ehkä pääomakutsut on vähän nopeampia, mutta mä itse näen sen enemmän niin kuin riskienhallintana, eli se, joka sijoittaa vaihtoehtoisiin, se pitää aika tarkkaan laskea ne kassavirrat. Mutta sitten kun sä oot sen harjoituksen tehnyt niin, ja sä oot ihan ok, että sulla on joku allokaatio siellä, niin kyllä se tulee niin kuin, poikimaan hyvää. Ja vaihtoehtoisissa, niin mä sanoisin, että yksi niin kuin, tärkeä tekijä siinä on, ja se on nähty niin kuin yli ajan, että laatu ratkaisee siinä. Eli sen takiahan myöskin, kun siellä on ollut näitä tekijöitä, jotka on kasvaneet suureksi, niin totta kai jos katsot heidän tuottoja, niin suurimmassa osassa on ollut aika hyvät tuotot. Että se ei ole niin kuin sattumaa, vaan rahahan hakeutuu sinne, mistä saadaan tuottoja. Jos se vaihtoehtoiset pystyy niin kuin niitä pääomia sijoittamaan tuottavasti, silloin omaisuusluokalla on ongelma. Mutta mä en oikein usko, että se on näin, koska siinä on niin kuin eri tekijät, jotka ohjaa sitä menestystä siinä. Nyt voisitte myöskin todeta sen, että yhden korkosijoituksessa yhtäkkiä saa tuottoa. Mm-hmm. Tämä nythän tämä on niin kuin normalisoitumassa tämä tilanne. Et sinänsä toki oli varmaan hyvä vuosikymmen, mutta en usko, että niin kuin vaihtoehtoisesti mihinkään katoaa tästä, vaan päinvastoin pitkäjänteiset sijoittajat tulee edelleen allokoimaan tähän, mutta valikoidusti, niin kuin aina. Ja siinähän punnitaan ja katsotaan, että ketkä niitä rahoja hoitaa ja
onko heillä edelleenkin drivea tehdä sitä ja niin edelleen. Eli ainakin, jos ymmärrän oikein, niin tämä ei oleellisesti niin kuin vaikuta teidän niin kuin strategiseen ajatteluun, vaikka tämä markkina onkin tämän strategian aikana muuttunut oleellisesti. Ei se niin kuin näiden pääomarahastojen ja niiden liiketoimintojen sisällä niin ei vaikuta sillä tavalla, mutta näissähän on kaikissa syklisiä piirteitä. Totta kai se, mutta se iso kuva tosiaan, niin se on sen edelleen samoilla korteilla niin sanotusti siinä. Hyvä, kiitos Petri haastattelusta. Kiitoksia.